Creative Commons. Ja kaikki nämä alla olevat videot on lisensoitu Creative Commons-lisenssillä, eli niitä saa käyttää. Mistä voi löytää Creative Commons-lisensoitua musiikkia? Esimerkiksi Free Music Archive.org. Täältä löydät erityyppistä musiikkia. Valitse joku tyylisuuntaus, alaryhmä ja kuuntele. Jos musiikki miellyttää, lataa se tällä tavalla. Jos tarvitset ääniefektejä, voin suositella freesound.orgia. Luo tili, kirjaudu, kuuntele ja lataa.